boost. Like, I'm not gonna reach that. Alas. Vamposti sulla. Ihan vitun huono. Preflip. Hyvä. Mitä vittua? Ei! Thank you.
keräsin kaikki nappulakki sen takia. Oi vittu, mä oon johtunut. Uhuu, luitko sä se kattomia? Ei panna menemään. Sinne. Mitä mä oon? 146. Katsotte. Vittu, mikä tykki. Vittu, mikä Jonne syöttö oikeesti. Mä en määrä, mitä sä saat tästä keskelle vielä. Vittu, mikä flikki. Oi vittu, tuli ihan vitu hyvä flikki. Tää vaan koittaa rämmää. Mikä? Tuo täys. Oi vittu, mikä kuluu. Vittu, mitä vittu. Se on paras maali, mitä mä oon ikinä tehnyt. Prosentti. Double tap. Oh. Vittu Minecraftia siihen. Mitä? Mitä? Mä saan puhua.